tehtäväksianto lapsiperhepalvelujen uudistamiseen tuli kansalaisilta ja asiakkailta, mutta myös ihan ylhäältä. Tarve uudistukselle oli ilmeinen. Lapsiperhepalvelut eivät toimineet kuten olisi pitänyt. Kaikki tiesimme tämän. Mä haluan sellaisen perhepalvelujärjestelmän Suomeen, jossa koskaan ei tulisi lähetetyksi pois. Ja aina ensimmäiselläkin yhteydenotolla saisi avun. Tai ainakin perustellusti ohjatun matkan eteenpäin palvelujen ääreen. Meidän koko homman idea pitää olla auttaa ajoissa, auttaa matalalla kynnyksellä ja yhdistää monen hienon ammattilaisen voimat niin, että lapsi ja hänen tarpeensa ja myös vanhemmuus ja sen tuki on aina keskiössä. Lauri Koskela täällä, hei. Mä yritin tuolta netistä etsiä jotain numeroa, mihin soittaa, mutta mä en löytänyt mitään muuta kuin tän. Mulla on tuolla tommonen pieni vauva, joka on nyt valvottanut mua 3 viikkoa. Ja mä alan ole aika poikki. Ja mä tarvitsin apua. Tuntuu, että koko maailma kaatuu päälle. Mistäköhän semmoista apua voisi saada ja mitäköhän se voisi olla? Kun mä en jaksa enää. Oh, hiljaa! Kun otimme tämän tehtävän vastaan, emme tienneet, mihin kaikkeen se tulisi johtamaan. Hankkeen nimeksi tuli Lupa auttaa. Keräsimme parhaan joukon agentteja ja lupasimme tehdä vallankumouksen lapsiperhepalveluissa. Apua pitäisi saada silloin, kun sitä tarvitsee. Jotenkin arvasin, että se ei miellyttäisi kaikkia. Miksi valtion rahaa on käytetty asennemuokkaukseen? Kyllä koulutetut viranomaiset osaavat ihmisiä palvella. Heillä on ihan omat vakanssilomakkeessa määritetyt tehtävänkuvat. No kun ei vakanssilomakkeeseen kirjatut tehtävänkuvat riitä. Jokainen auttaja tekee joka hetki valintoja sen suhteen, miten päättää asiakkaitaan palvella. Auttamisen asenne ei ole irrallinen osa palvelua, vaan sen olennainen ydin, josta palveluvaikuttavuus alkaa tai on alkamatta. Kaikki me luullaan, että palvellaan asiakkaita erinomaisesti, mutta kun asiakkaalta kysytään, vain 10% on samaa mieltä. Valitettavasti just vauvajutut ei kuulu mun tehtävän kuvaan. En oikein osaa ohjata sua mihinkään muuallekaan, mutta löytyisiköhän sieltä netistä joku muu numero? Me ajetaan täällä Naantalissa osana meidän omaa paikallista Lupa auttaa -hanketta keskittyä tänä syksynä tähän palveluasenneasiaan erityisen paljon. Me tullaan järjestämään rastikoulutusta oikeastaan kautta koko soten henkilöstön, jossa käytetään räikeitä esimerkkejä, huumoria, viedään homma ihan överiksi ja katsotaan tapoja, miten ehkä tekisi jossain tilanteessa ja asiakaspalvelutilanteessa varsinkin mieli reagoida ja miettiä sitten ehkä vaihtoehtoisia toimintatapoja ja poimia niistä sitten vielä ehkä parhaat mallit, mitä jokainen voi sitten pukea omaan suuhunsa sopivaksi ja katsoa, että saadaanko me sillä tavalla niin parannettua meidän sitä yhteistä ilmettä, minkä koko Naantali aikoo antaa asiakkailleen ja katsotaan, miten se lähtee menemään. Rastikoulutuksessa tullaan erityistä huomiota kiinnittämään myös lapsen kohtaamiseen. Me tiedetään, että on tosi helppo välillä ajautua juttelemaan mukana olevan aikuisen kanssa, mutta tärkeintä olisi, että jokainen muistaisi pitää niin paljon fokuksen pelkässä lapsessa kuin mahdollista. Ja vaikka se aikuinen yrittäisikin huudella sieltä jotain väliin, niin hänet voi välillä tylysti dissata ja keskittyä edelleen pelkästään siihen lapseen.
suurin osa aikuisista kyllä näkee tämän läpi ja ymmärtää, että tässä kaikki koituu kuitenkin koko perheen parhaaksi ja varsinkin sen lapsen parhaaksi. Mitäs tämä puuttuminen viranomaisten työajan käyttöön on? Kilpailukykysopimus on jo tehty. Onko teillä ollut tähän oikeus? No meiltä tilattiin apua hukkatyön poistamiseen. Ammattilaisilla menee työstään suurin osa ajasta kaikkeen muuhun kuin ihmisten auttamiseen, kirjaamiseen, yhteistyöpalavereihin ja rutiiniomaisiin toimistotöihin. Tämä on valtava työn tehokkuutta ja auttamisen vaikuttavuutta vähentävä ilmiö, jota voitaisiin poistaa ihan arkityössä. Tarvitaan muutosta lasten ja perheiden palveluun oikeastaan ehkä siitä syystä, että meillä on aika hajallaan tämä palveluverkko. Vähän semmoinen tapa tuntuu olevan meidän palvelujärjestelmässä, että helposti pompotellaan luukulta toiselle ja kokonaisvastuu jää ottamatta. Ja eri ammattilaiset istuu eri paikoissa ja kyllä siellä on tarvetta integroida näitä palveluita ja lähteä siitä niin kuin logiikasta, että hoidetaan kerralla kuntoon ja vain välttämättömissä tapauksissa sit pompotellaan niin kuin eteenpäin. Et nyt meillä on niin kuin turhaan, olen pitkään puhunut, että meillä on järjestelmä täytetty puhuvilla päillä, jotka puhuvat niin kuin aina samat asiat niille asiakkaille, ja nyt tämä niin kuin prosessi pitäisi ottaa huomattavasti paremmin haltuun. Ja sitten toisekseen niin saatavuus palveluihin on ehkä heikkoa ja niiden löytäminen on vaikeaa. Et jos meillä on lapsiperheet, jotka tarvitsevat sosiaalipalveluita, niin se on vähän, että mihin ensimmäiseksi ottaa yhteyttä. Se ei ole ihan itsestäänselvä, minne sitten mennään. Et tämmöistä, sanotaan, toisenlaista julkikuvaa, ulostuloa, näkyvyyttä, integraatiota, helppoa pääsyä ja asioiden loppuun asti hoitamista, niin siinä on meillä paljon tekemistä. Entäs tämä jalkautuminen sitten? Ei viranomaisten työaikaa voi käyttää asiakkaiden luona juoksemiseen. No ymmärrän, että lämpimissä toimistoissa olisi kauhean kiva tehdä töitä, mutta perhe toivoo apua lähemmäs arkiympäristöjä. Päiväkoteihin, kouluihin, kotiin. Kun viranomainen jalkautuu lähemmäs asiakkaita, laskee avunhakemisen kynnys ja yhteistyö muiden auttajatahojen kanssa tulee kuin luonnosta. Ei tarvitse varailla niin paljon aikaa viranomaisyhteistyö. Opimme hankkeessa sen, että kaikkea voi ja kannattaa jalkauttaa, jopa lääkäreitä. Nykyyhteiskunnan suuri ongelma on syrjäytyminen, joka alkaa näkyä jo lapsuus- ja kouluiässä, muun muassa koulukiusaamisena tai perheen sisäiset ongelmat, jotka saattaa sitten myöhemmin heijastua myös lapsen fyysisinä oireina. Näihin on perinteisesti hyvin hitaasti ja varovasti päästy puuttumaan. Perheiltä on tullut kiitosta tästä uudesta toimintamallista, jolloin heidän ei tarvitse enää lähteä erikoissairaanhoidon arvioon ja odottaa aikaa päästä tutkimuksiin esimerkiksi sairaalaan. Ja myös yhteistyökumppanit, sosiaalitoimi, opettajat, lääkärit, hoitajat on ollut tyytyväisiä tähän uuteen toimintamalliin. Me ollaan vuosikausia puhuttu luukuista ja matalista kynnyksistä, mutta mihin me niitä oikeasti tarvitaan? Mun mielestä meidän pitäisi rakentaa meidän palvelut sillä lailla, että ne tehtäisiin oikeasti tutuksi niissä ympäristöissä, missä lapsiperheet oikeasti kohdataan lähtökohtaisesti kaikki. Eli näitä ympäristöjä on neuvola, varhaiskasvatus, koulut. Kun me jalkautetaan näitä palveluita sinne ja tehdään niitä tutuksi ihan tasapuolisesti kaikille, niin mä uskon, että sillä hetkellä, kun tarvitaan apua, niin sitä on paljon helpompi pyytää. Yksi konkreettinen esimerkki, mitä Lupa-auttaa-hankkeen aikana ollaan tehty, on perhetyön jalkauttaminen varhaiskasvatukseen. Eli perusidea on tosi simppeli. Päiväkodille
nimetään oma vastuuperhetyöntekijä, joka ensin tutustuu varhaiskasvatuksen henkilöstöön, päiväkodin henkilöstöön ja myöskin toisinpäin niin, että molempien työn tekeminen ja työn tekemisen kulttuuri tulee tutuksi. Tämä lisää luottamusta, joka sitten tietysti tekee yhteistyön helpommaksi. Keskeisempi vaihe tämän jälkeen on tietysti se, että miten me tehdään sitten tätä työtä tutuksi lasten vanhemmille. Ja se on pidempi projekti, se vaatii pitkäjänteisyyttä, erilaisia kokeilujakin, keinoja, mutta hyväksi on todettu esimerkiksi perhetyöntekijöiden kahvilat, perinteisempiin vanhempainiltoihin osallistuminen, mutta niihinkin osallistuminen vanhempia aktivoiden, heitä osallistaen. Keskeistä on se, että vanhemmat tietää, mitä apua, millaisiin tarpeisiin, millaisiin tilanteisiin perhetyöntekijältä saa. Ja kun se on se tuttu perhetyöntekijä jo ennen kuin on ongelmia, niin häntä on helpompi lähestyä myöskin avun tarpeen hetkellä. Väitätte, että asiakkaat eivät löydä palveluita. Nehän ovat jo puhelinluettelossa ja netissä. Kyllä ne sieltä löytyvät. Nettisivuja uudistetaan, kansallista palvelutietovarantoa rakennetaan, takaisinsoittojärjestelmä toimii, puhelinajat ovat selkeät. Ja oikeasti julkisten palvelujen löytäminen on hankalampaa kuin löytöretkeillä. Jos satut löytämään jonkun erityisasiantuntijan puhelinnumeron, et varmasti pääse läpi. Tai jos pääset läpi, olet todennäköisesti soittanut väärälle asiantuntijalle. Sähköisesti voit varata ajan ainoastaan eläinklinikalle kissan analirauhasten tyhjennykseen. On auttamistyötä tekevien viranomaisten velvollisuus huolehtia siitä, että palvelut ovat löydettävissä. Tämmöinen väsymys ja kotiin tarvittava apu eivät valitettavasti riitä näiden meidän palvelujen saamiseen. Eli tilanteen pitäisi olla aika lailla vakavampi. Sun kannattaisi varmaan ottaa yhteyttä hyvinvointitoimialan avoimen perhetyön kodissa tapahtuvan perhetyön yksikköön. Niillä on soittoaika huomenna 9:00 ja numero on 121-212. Siitä käynnistyy sitten sosiaalihuoltolain mukainen palvelutarpeen arvioinnin prosessi. Se kestää 3 kuukautta ja sitten päätetään varsinaisesta palvelusta. Että soittele huomenna sinne sitten. Mä toimin Raision kaupungin perhepalvelussa palveluohjaajana. Ja mua voi pyytää esimerkiksi työpariksi, päiväkodit ja alakoulut vanhempien tapaamisiin, jos heillä on joku pieni asia, että he miettivät, että tarvitsisiko perhe jotain apua ja tukea. Ja mä tuun mielellään sitten tapaamaan perheitä yhdessä päiväkodin tai koulun kanssa sinne koululle tai päiväkodille. Ja sitten kartoitetaan yhdessä, että mitä se avun ja tuen tarve voisi olla. Ja sitten mä lähden saattelemaan perhettä sinne avun ja tuen piiriin ja järjestelen sitä apua ja tukea sinne perheeseen. Ja mä teen mielellään kotikäyntejä. Eli jos minuun ottaa yhteyttä, asiakkaat ottaa itse paljon, mikä on tosi iloinen yllätys ollut tässä vuosien varrella. Päiväkodit, alakoulut, terveydenhoitajat, perheneuvola, kehitysneuvola, aikuissosiaalityö. Nämä on varmaan ne yleisimmät yhteistyökumppanit, jotka ottaa yhteyttä. Mutta sama keneltä se yhteydenotto mulle tulee, niin sitten mä teen pääsääntöisesti kotikäynnin, koska mun mielestä on tosi kiva jotenkin kasvotusten siellä heidän omassa kodissaan tarkemmin sitten miettiä, että mikä se heidän tilanne on ja voidaanko me jotenkin auttaa. Ja sitten mä järjestän sitä palvelua nopeasti. Sitten kun minun otetaan yhteyttä, niin voi olla, että se yksi kerta vanhempien yksi kerta tapaaminen auttaa jo ja joku asia loksahtaa siinä perheen tilanteessa. Ja mun ei tarvi enempää auttaa, eli mun tapaaminen ei johda välttämättä mihinkään asiakkuuteen. Mutta sitten jos me tarkastellaan sitä tilannetta ja huomataan, että jotain esimerkiksi sosiaalihuoltolain mukaista palvelua, oli se vaikka ennaltaehkäisevä perhetyö tai lapsiperheiden kotipalvelu,
tukihenkilö, tukiperhe, niin mä pystyn palveluohjaajana tekemään myös niistä ne päätökset. Eli se nopeuttaa myös sitä palvelun saamista perheelle. Agentteja. Ei ihmisillä ole aikaa tällaisiin leikkeihin. Tässä on käytetty viranomaisten työaikaa ihan höpö juttuihin. Ja lapsilla taas ei ole aikaa leikkiä uudistuksia ja odotella muutoksia loputtomasti. Jokaisella meillä on oma vastuu muuttaa maailmaa paremmaksi. Koulu- ja työpaikkakiusaamisessakin kaikki paha mahdollistuu aina sillä, että iso hiljainen enemmistö antaa sen tapahtua. Me käännettiin logiikka toisinpäin, värvättiin 300 salaista agenttia ja 40 skidiagenttia tekemään myönteistä myyräntyötä hankkeen hyväksi. Ne on ollut niitä toisenlaisia ääniä seminaarisalin takaseinällä, jotka ei tyydy istumaan vaan kädet puuskassa ja syömään Dallas-pullaa ja marmattamaan oikeiden töiden paljoudesta. Se on lupa auttaa hankkeen salainen viides kolonna, joka jää tekemään muutostyötä, kun hanke päättyy. Mitä tämä ihme juttu on? Ei isot asiat noin vaan muutu. Ei muutukaan. Isot asiat muuttuu pienin askelin. Mutta jos tavoitteet on ihan mitättömiä, ei kukaan lähde muutokseen mukaan. Tarvitaan enemmän tekoja, vähemmän puhetta ajoituista teoista. Tarvitaan kokeiluja, joilla voidaan murtaa vanhaa toimimatonta palvelujärjestelmää. Ei pidä ymmärtää tätä väärin, että kehittäminen on niinku kiihtynyt. Tämä ei tarkoita sitä, että siitä olisi tullut jotenkin niinku kiivaampaa tai hektisempää, vaan on opittu huomioimaan se, että niinku suuretkin muutokset tehdään kuitenkin niinku pieni pala kerrallaan. Ja suuret muutokset onnistuu sitä paremmin, että mitä pienemmistä paloista se kootaan. Ei ole oikeastaan niinku yhtään mulla ei ole tiedossa, eikä kovin monella muullakaan ole tiedossa, sellaista suurta muutosta, joka olisi niin kuin voitu toteuttaa niin kuin yhtenä suurena muutoksena. Ihmisillä tuntuu olevan vähän niin kuin taipumusta ajatella niin, että jos voitaisiin tehdä tämä nyt niin kuin isompana kerralla, mutta se ei vaan niin kuin toimi. Pitää hyväksyä se, että kun uutta lähdetään tekemään, niin aletaan harjoittelemaan sitä niin kuin pienessä porukassa laajalti, jaetaan kokemuksia ja sitä kautta niin kuin saadaan kiihdytettyä sitä oppimista, joka on välttämätöntä sen muutoksen aikaan saamiseksi. Muutoksen suunnittelu ei opeta muuta kuin muutoksen suunnittelu. Muutoksen suunnittelu ei ole sama kuin toteutus. Toteutus on kuitenkin se tärkeä ja sitä pitää kaikkien päästä harjoittelemaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa ja sitä kautta saadaan niin kuin muutosta tapahtumaan. Ja tämä sama pätee niin kuin digitalisaatio. Startup-hommissa oppineena, niin kyllä siellä oli niin kuin aina niin kuin periaatteena se, että pitää saada mahdollisimman nopeasti se digitaalinen palvelu käyttäjille. Ei testattavaksi, vaan hyödynnettäväksi sitten oppimaan sieltä, että ei tehdä enää semmoisia suuria hankkeita, jotka sitten
torvet soiden ja rummut päristen lanseerataan joskus 3 vuotta myöhemmin, että tällainen tästä tuli ja ei se sitten niinku enää oikeastaan niinku palvelukkaan sitä asiakasta. Semmoista niinku pientä ketterää nikkarointia tarvitaan siihenkin, että suuret muutokset saadaan tapahtumaan. Ja joskus tuntuu vaikealta saada tämmöinen ideologia noihin agendoihin istumaan, kun aina pitäisi niinku saada tehdä jotain valtavan suurta. Pienestä pitää aloittaa, kun muutosta tehdään. On se digitalisaatio tai niin kuin LAPE-hanketta, jossa tekin työskentelette. Hankkeen aikana käynnistettiin Neuvola-chat. Chatissa on mukana 17 kuntaa. Kunnat päivystävät chatissa kukin vuorollaan. Asiakkaan ei tarvitse tietää, mikä kunta on päivystysvuorossa, vaan apua voi kysyä aina, kun chat on auki. Chatissa voi kysyä ohjeita ja neuvoja aivan mieltä askarruttaviin arkisiin asioihin. Tyhmiä kysymyksiä ei ole. Chat löytyy jokaisen kunnan kotisivuilta. Oripäässä pilotoitiin toimintamallia, jolla vauvaperheet saavat lahjakortilla tilata itselleen maksutta lapsiperheiden kotipalvelua 6 tunnin ajan. Kokeilun myötä kunnan tarjoamat lapsiperheiden palvelut tulevat perheille tutummaksi ja palvelun hakeutuminen jatkossa on helpompaa. Olipa hyvä, että soitit. Minä järjestän teille heti jotain apua. Sovitanko aika vaikka huomiseksi ja meiltä tulee joku käymään? Kiitos. Meillä on vakavaa näyttöä, että tämä teidän propaganda on levinnyt jo laajemmalle. No sehän on ollut tarkoitus. Vanhalla tyylillä ei enää pärjätä. Oppia pitäisi ottaa muuttotalkoista. Niihin lähdetään aina äkkiä. Kutsu tulee edellisenä iltana. Mukaan kutsutaan yllättäviä ihmisiä. Et koskaan arvannut, että olet muuttava ihmisen paras ystävä. Muuton mahdollisuuteen uskotaan, vaikka tavaroita olisi kuinka paljon. Mukaan osataan houkutella, kerrotaan, että viedään vain isoimmat tavarat kerralla ja kaikki on siististi pakattu. Ero sote-hankkeisiin on kuitenkin siinä, että jokainen muuttotalko tulee tehtyä. Me olemme nyt Turun perhe- ja sosiaalipalveluissa ja meillä ollaan täällä tekemässä koko lailla perinpohjaista muutosta turkulaisen lastensuojeluun. Turku on ollut pitkään tunnettu siitä, että me ollaan ihan valtakunnallisissa tarkasteluissa me ollaan varsin kallis lastensuojelukaupunki. Meillä on raskas rakenne, meillä on paljon laitospalveluja, me ostetaan paljon ja silloin se tietysti tarkoittaa sitä, että meillä on myös todella suuret kustannukset. Turku on lupa auttaa -hankkeen suurin kunta. Meillä on lastensuojelun palvelujen piirissä tällä hetkellä noin 1500 lasta. Se on siis enemmän kuin mitä pienimmissä hankekunnissa on asukkaita. Ja se tuo meille sellaisen toisaalta mittakaavaongelman, mutta se tuo meille myös aikamoisia mahdollisuuksia. Me ollaan, kun Turku on suurkaupunki, siis pieni suomalainen suurkaupunki, jossa on noin 180 000 asukasta. Ja pienen suurkaupungin ongelmat, siis meillä on samat rakenteelliset ongelmat kuin mitä suurissa kaupungeissa ympäri Eurooppaa. Niin meillä on suurena kaupunkina myös tosi kattava palvelujärjestelmä. Et meillä periaatteessa on tarjota myös lastensuojelussa kaikkia palveluja ja sit niitä, mitä meillä jo itsellämme ostetaan. Mutta meillä on tämä rakenteellinen ongelma. Meidän työpanokset, siis ihmisten työpanos ja myös rahalliset työpanokset, menee tällä hetkellä hiukan väärään paikkaan. Meidän pitäisi pystyä auttamaan perheitä aikaisemmin. Meidän pitäisi pystyä toimimaan vaikuttavammin. Meillä pitäisi olla selkeämpi lastensuojelun johto, mitä meidän nykyinen organisaatio mahdollistaa. Ja meidän hyvien ammattilaisten pitäisi pystyä työskentelemään enemmän suoraan asiakkaan kanssa. Näihin asioihin me ollaan lähdetty hakemaan ratkaisua yhdessä lupa auttaa -hankkeen kanssa. Turku on ottamassa tällä hetkellä kaikista laajimmin koko Suomessa käyttöön systeemistä työotetta sosiaalityössä. Ei pelkästään lastensuojelussa, vaan niin kuin ylipäätään sosiaalityössä.
Ja tässä oikeastaan tulee se ihme, että miten iso laiva kääntyy. Iso laiva pystyy kääntymään myös verrattain nopeasti silloin, kun siihen saadaan boostia ulkopuolelta. Ja hanke tulee meille nyt sitten tällaisena boosterina mukaan. Me saadaan lupa auttaa hankkeesta sellaista lisäapua meidän omaan kehittämiseen, jota meidän omasta organisaatiosta ei löydy. Me saadaan osaamista, me saadaan verkostoja, me saadaan meidän omien ammattilaisten, meidän oman johtamisen tueksi konsulttityötä. Me saadaan valtakunnallinen viitekehys, me saadaan kavereita siihen keskusteluun, kehittämiseen. Ja sitten kun ollaan pikkuhiljaa sotea kohti menossa, niin me saadaan kavereita myös siihen yhteiseen maakunnalliseen työhön. Meillä on aika tavallaan mittava tämä urakka, mitä me ollaan tekemässä. Meidän pitäisi ensi vuoden aikana pystyä muuttamaan meidän toimintatapaa. Meidän pitäisi pystyä muuttamaan meidän organisaatio. Me lähdetään siis ihan tuolitasolta tähän muutokseen. Me muutetaan lastensuojeluyhden johdon alle. Tehdään sinne systeemisen työtavan tiimirakenne. Ja sitten tietysti niin kun tähän samaan työhön otetaan mukaan. Siellä on meidän johto on sitoutunut. Esimiehet tekee työtä jo kovaa vauhtia. Henkilökunta on mukana eri työryhmissä. Me sitoutetaan meidän kumppaneita. Ja muokataan sitten meidän prosesseja. Koska kyllä meillä tässä myös sitä prosessiongelmaa. Meidän täytyy pystyä työskentelemään uudella tapaa. Kuten sanottu, iso laiva kääntyy hitaasti, ellei siellä ole sitten sitä vauhdittajaa. Meillä on nyt hanke vauhdittajana ja meillä on hyvät kokemukset tästä työskentelystä ja tältä lyhkäiseltä aikaa. Mä olen saanut meidän sosiaalityön ja lastensuojelun väeltä valtavan hyvä palautetta siitä, että miten hankkeen avulla pystytään sitä omaa työtä katsomaan uusin silmin ja löytämään siihen kehittämiseen uusia paukkuja. Se, mihin me nyt pyritään, on se, että meillä ensi vuonna, toivottavasti näihin aikoihin, lastensuojelussa on sellainen toimintamalli, jossa me pystytään auttamaan lasten ja perheiden tilanteissa nopeammin. Me päästään käsiksi tilanteisiin nopeammin. Meillä on moniammatillinen tiimi, joka arvioi, mitä perheen kanssa, yhdessä perheen kanssa, mitä tarvitaan, ryhtyy toimiin ja sillä tavalla me saadaan nopeammin liikkeelle lähtevää, vaikuttavampaa työtä. Ja me saadaan myös sitten niistä kustannussäästöjä, mitä me tarvitaan, koska kun päästään omalla työllä vähän pidemmälle, me pystytään tarkemmin arvioimaan sitä, mihin me tarvitaan sitten taas meidän yrityskumppaneiden, siis ostopalveluja apua, ja osataan käyttää niitä taitavammin. Ja kun me pystytään tekemään tämä, niin meillä on sitten enemmän mahdollisuuksia toimia siellä ehkäisevässä lastensuojelussa ja lastensuojelun avohuollon muissa toimissa niin, että perheiden tilanteet ei pääsisi kriisiytymään. Ja meillä on nyt sitten kiireinen urakkahankkeen kanssa yhdessä. Tämä on ihan uudenlaista hankekehittämistä. Aikaisemmin meillä on pitkä kokemus monenlaisista hankkeista. Siellä on hyviä hankkeita, joissa on kehitetty hyviä toimintatapoja, joista osa on sitten jäänyt ihan meidän omaan käytännön toimintaan elämään. Mutta tässä me nyt mennään sitten ihan sinne perusrakenteisiin. Me muutetaan meidän rakennetta, me muutetaan meidän organisaatiota. Ja se hankekehittäminen on tuolla meidän työn sisällä, että mä en osaa niinku osoittaa, että se on siellä yhdessä paikassa, vaan se on tällä hetkellä kaikkia. Hiljaisuus.
Syytetyn kuulustelun ja saatujen todistajalausuntojen perusteella vapautamme lupa auttaa hankkeen toimijat ja heitä avustaneet henkilöt syytteistä.